Kiitos. Mä pyydäisin tässä kohtaa Riikan ja Nunun tulemaan tänne eteen myöskin. Ja Pasikin, jos otat siitä paikan. Nunu, pääset äskeisen toivomasi kommentin esittämään tuolta edestä. Niin, päästään tästä sitten jatkamaan keskustelua silleen, että kuuluu myös sinne etäosallistujien korviin. Eli vielä meillä on noin 15 minuuttia aikaa vielä tälle keskustelulle, ennen kuin sitten saadaan kuulla päivän yhteenvetoja. Eli nyt vielä sitten sinne Twitteriin kannattaa laittaa niitä omia kysymyksiä ja kommentteja, mitä on tässä päivän aikana herännyt hashtagillä MRL-uudistus. Ja Anna sieltä kertoo, että jonossa on muutama kysymys ja yksi villikortti sitten sieltä etäosallistujilta, niin pidetään huolta, että saadaan ne myös mukaan. Mutta Nunu, ole hyvä. Joo, kiitos. Vastauksena tähän kritiikkiin siitä, että MRL ei ole luonnonsuojelulaki, niin muistuttaisin kuitenkin siitä, että myös MRL-nojalla voidaan päättää olla rakentamatta. Ja voidaan päättää, että ei pirstota jotain yhtenäisiä luonnonalueita rakentamalla siihen tie tai jotain vastaavaa. Että kyllä se on ihan mahdollista sekin. Saanko minä vastata Nunulle tähän, kun Nunu tuntee tämän asian kyllä tosi hyvin, mutta että silloinhan ollaan, jos ollaan niin kuin sellaisella alueella, missä niin sanottu perusrakennusoikeus on vielä, niin silloin tarvitaan rahat siihen sen lunastamiseen sitten. Että sehän siinä on se, niin kuin jos vertaa suomalaista järjestelmää eurooppalaisiin järjestelmiin, niin missään muualla ei tehdä olla tämmöistä niin kuin hajarakennusoikeutta. Että silloin tullaan tähän niin kuin kysymykseen, että sit täytyy olla rahat ne lunastetaan. Että tavallaan se keino ei ole niinku siinä mielessä, niinku se ei ole niin yksinkertainen, että sitä mä ehkä tarkoitan tässä. Eikö se ole just tosi yksinkertainen, tarvitaan vaan rahaa? Joo, se on tosi yksinkertainen. Se on niinku se aika iso niinku haaste tässä, niinku, että miten sitä yhdyskuntarakennetta hallitaan, kun se leviää nimenomaan näin lieveä alueella tällä. Hyvä. Otetaanko sitten seuraavaksi sieltä Twitterin päästä muutama kysymys ja jatketaan sitten niiden pohjalta täällä seminaarisalissakin. Jes, hyvä. Kiitos. Twitterissä on mukava vilkaista keskustelua. Kiitos siitä kaikille. Otetaan tuossa liittyen tuohon viherrakenteeseen ja viheralueisiin pari kommenttia. Täällä on Mervi Vallinkoski kommentoinut, että rakentamisen ohjausjaoston työskentelyn yhteydessä ei viherrakenteesta tunnuta puhuvan ollenkaan. Miten pihasuunnittelu tai esimerkiksi viherkatot ovat tässä MRL-uudistuksen valmistelussa esillä? Ja sitten samansuuntaisia kommentteja kysymyksen esittää Heli Nukki, joka sanoo, että rakennettu ympäristö ei ole vain rakennuksia. Se on kokonaisuus, jossa ympäristöllä on suuri merkitys. Tuleeko viheralueet, viherrakenne, ekosysteemipalvelut ja luontopohjaiset ratkaisut tämän MRL-lain uudistuksen valmistelussa riittävästi esille ja huomioiduksi? Kiitos Anna näiden Twitter-kommenttien välittämisestä ja ymmärsin, että tässä samaan aikaan on käynnissä kyseisen mainitun rakentamisen jaoston kokous, jossa lähes kaikki osallistujat, jotka olivat aamupäivällä paikalla kyseisestä jaostosta, niin ne ovat nyt siellä, niin he eivät kuule tätä kritiikkiä, mutta Juha-Pekka ehkä pystyy vastaamaan tähän, että miten siellä rakentamisen jaostossa näitä asioita on käsitelty, vai onko käsitelty? Olisiko syytä käsitellä? Nyt kun muistasin, taisi olla siinä Tepon diassa se ohjelmointi, mikä oli rakentamisen jaosto, niin siinä aamulla, niin sillä ohjelmoinnilla on menty, että en muuta en muista, mutta siis varmaan tämä nyt jollain tavoin tulee kyseeseen, mutta kaikkihan ei ole itse asiassa sen rakentamisen jaoston asioita, että tässä on varmasti niin kuin ylimeneviäkin aiheita paljon. Kyllä, muihin jaostoihin. Ehdottomasti, ja täällä on tullut paljon yhteistyöhön, vuorovaikutukseen ja muun muassa digitalisaatioon liittyen teemoja, jotka sitten koskettaa muita jaostoja, mutta haaste on heitetty myös rakentamisen jaostolle pohtia viherrakenteeseen liittyviä kysymyksiä osana valmisteluprosessia. Antti, saa niin jatkaa. Mä sanoin, kyllä varmaan tämä tärkeä tietenkin, että se on myös rakentamisen osalta, mutta niin kuin tuossa mun aamun dioissa oli, niin tämä viherrakenne on, niin kuin,
on niin kuin kyllä jokaisella niin kuin, tai keskeisenä niin kuin mukana, kun mietitään näitä niin kuin suunnittelutasoja. Että se oli kaikilla tasoilla, puhutaan sitten maakuntatasosta tai kaupunkiseutusuunnitelmasta, niin se on niin kuin tunnistettu siellä yksi keskeisimmistä niin kuin yhdyskuntarakenteen ja liikenteen osalta. Niin ehkä ne kolme on niitä tärkeimpiä. Kiitos. Nouseeko tähän liittyen muuta kommentoitavaa? Mites alustusten pitäjät? Niin, no, ehkä tuohon voisi sen kommentoida, että tuo viherrakenneasia on munkin mielestä noussut niin kuin vahvasti tässä niin kuin valmistelussa esille. Mä olen itse siinä digijaostossa ja siellä on paljon puhuttu osallistumisesta ja niin kuin sitä kautta kaupunkirakenteesta. Ja ehkä siinä on niin kuin kaksi tasoa. Toinen on se, että miten niin kuin aluerakenteellisessa mielessä niin kuin tämmöiset laajat maa- ja metsätalousalueet ja niin kuin tämmöiset isot suojelualuekokonaisuudet, mikä merkitys niillä on ja miten niihin voidaan, niiden säilymiseen voidaan vaikuttaa. Ja toinen on sitten tämä kaupunkirakenteen sisällä oleva viherverkosto, joka sitten yhdistyy siihen laajempaan ympäröivään alueeseen ja joka muodostaa kokonaisuuden ja jolla on sitten merkitys niin kuin sitä rakentamistakin ohjaavana tekijänä. Ja minusta nämä molemmat näkökulmat vähän erilaisia, mutta tärkeitä ottaa samanaikaisesti huomioon. Se, vielä palaan siihen aluetehokkuusasiaan, että se en tarkoita sillä sitä, että pitäisi rakentaa keskuspuisto, vaan keskuspuiston reunat vähän tehokkaampi. Kiitos. Ja liittyen tähän vielä viherrakenteeseen, niin myöskin tässä Syken eilen julkaisemassa poliisibriefissä tämä viher- ja vesialueiden verkostojen järjestelmällinen sisällyttäminen kaavoitukseen tulee sieltä tutkimuspuolelta hyvin vahvana viestinä sitten tähän uudistusprosessiin. Riikka, ole hyvä. Varmaan on sitä vähän. On maakuntatasollakin kaavoitettu aika paljon verkostoa, sinne ja viherrakennen verkostoa, ja sitä osataan jo tehdä varsin hyvinkin tunnistaa, missä on luonnon ydinalueet ja miten sinne kannattaa kaavoittaa. Ja miten tämä, mutta meillähän on selkeästi luonnon monimuotoisuuden köyhtyminen aika hurjaa, että me ei ole saatu sitä ollenkaan haltuun niin tavallaan tehokkaasti kuin me on toivottu. Se voi myös, kun se on tunnistettu sinne niin kuin tavoitteeksi, että meidän pitää pystyä miettimään sitä viherrakennetta niin kuin osana eri kaavoitustasoja, me pitää varmaan pystyä tekemään se jollain lailla kuitenkin tehokkaammin ja niin kuin paremmin tai tuloksellisemmin, koska se niin kuin näyttäytyy, että se on haasteellista meidän nykyinen laaja-alainen maankäyttö. Joo, siinä mä oon ihan samaa mieltä. Minusta se on just niin, että siihen täytyisi niinku löytää keinoja, jolla sitä niinku oikeasti pystytään hallitsemaan. Joo, ja ehkä tähän liittyy semmoinen välikommentti, että tämähän on tietysti laajempi kysymys, ja pitäisi miettiä sitä, että mitkä itse asiassa on ne asiat, jotka meillä heikentää luonnon monimuotoisuutta. Että osittain niitä asioita ohjataan maankäyttöön rakennuslailla ja kaavoituksella, mutta osittain ei. Niin, no me tiedetään, että metsätalous ja maatalouden rakennemuutos on näissä ihan keskeisiä. Ja niin. Sitten meidän pitää miettiä, että pitäisikö pystyä varmaan jollain lailla ohjaamaan myös maankäyttöä rakennuslailla. Siellä on takana seuraava. Joo, Hannelohi lähti ympäristöministeriöstä. Tuohon keinoihin tuli vaan sellainen mieleen, että ja taisi olla Nunun diassa ihan lopussa semmoinen tietotarpeiden niin kuin merkitys. Eli onko meillä ylipäätään niin kuin tietoa siitä, mikä meidän luonnontilaa on niin kuin suojelualueiden ulkopuolella. Eikä ainakaan meillä esimerkiksi uhanalaisista lajeista ole varmaan alueella ihan hirveän kattavaa tietoa. Että sitten kun kunnat ja maakunnat kaavoittaa, niin tavallaan niillä olisi hyvä olla sit sitä tietoa, johon niin kuin tavallaan peilata sitä kaavaratkaisua ja seurata sitä. Että nämähän on aika perustavanlaatuisia olevia asioita ja siinä on varmasti meillä kehittämisen paikka. Ja sitten vielä tuohon luonnon monimuotoisuuden suojeluun maankäyttö- ja rakennuslain kautta, niin sehän ei todellakaan tyhjene nyt siihen maankäyttö- ja rakennuslakiin, vaan siinä pitäisi niin kuin katsoa samanaikaisesti luonnonsuojelulakia ja metsälakia ja mahdollisesti muitakin lakeja, että tavallaan se on semmoinen kokonaispaketti, että ja maankäyttö- ja rakennuslaki on osa sitä,
että tavallaan nyt varmaan on ihan hyvä hetki keskustella tästä, kun luonnonsuojelulaki mahdollisesti lähtee uudistuskäyntiin ja mahdollisesti metsälain puolellakin tapahtuu jotakin. Niin. Joo. Kiitos. Toi on selkeästi tärkeä ja hyvä muistutus meille kaikille näiden eri ohjauskeinojen johdonmukaisuuden ja koherenssin edistäminen, mitä kuultiin Antonin esityksessä aamulla tuonne vesipuolelle liittyen ja muutenkin. Antilta, jos sinulla oli tähän kommentti ja sitten siellä on yksi kommentti ja sitten Saaralle myöskin vielä puheenvuoro. Joo, minulle tuli ihan sama mieleen, mikä Hanna tuossa Nunun puheenvuorosta, että jos ajattelee näitä rakennetun kulttuuriympäristön suojelu, niin se on sillä lailla niin kuin ikään kuin helpompaa, että meillä on niin kuin tieto niistä alueista, jotka on esimerkiksi valtakunnallisesti merkittäviä. Sitten jos meillä olisi tieto esimerkiksi niin kuin niistä ekologisista yhteyksistä, jotka on niin kuin välttämätöntä pitää auki, niin meillä olisi jollain lailla niin kuin helpompi myös tarttua siihen, että pidetään auki. Et jotenkin sen, niin kuin, sen tiedon kautta sitä pystyisi niin kuin saamaan sinne suunnittelujärjestelmään mukaan, niin kuin, että sitten pystyttäisiin erottamaan niin kuin tavallaan ne niin kuin tärkeät no-go-alueet sitten siitä muusta niin kuin tavallaan massasta. Että se, minusta siinä on niin kuin tavallaan niin kuin idea, että miten sitä pystyisi niin kuin lähestyä. Nyt mä olin tänne luvannut seuraavan kommentin ja Riikka pääsee jonoon mukaan. Kiitos. Joo. Lea Jylhä MTK:sta. En ole tämän MRL:n ja maankäytön ohjauksen asiantuntija siellä, mutta tosi mielenkiintoisia alustuksia on ollut tänä päivänä, ja tähän, mistä viimeksi keskusteltiin, niin siihen tarttuisin, että toimijoiden näkökulmasta näiden eri lakien tarkoitus ja niiden rajapinnat, niin on ollut hyvä olla selkeitä, ja mikä tässä Rambolin esityksessä tuli, että maankäyttö- ja rakennuslaki ei ole se keino, jolla toteutetaan muita lakeja, niin oli minun mielestä erittäin tärkeä huomio. Eli maankäyttö- ja rakennuslaki selkeästi ohjaa sitä maankäyttöä, maankäytön muutosta, mutta sitten, että miten tiettyä maankäyttömuotoa sitten harjoitetaan, niin siihenhän meillä on erityislakeja, joilla sitä ohjataan, ja varmaan näissä erityislaissa on sitten kehittämistarvetta, että nämä uudet haasteet liittyy ne sitten monimuotoisuuden turvaamiseen tai ilmastonmuutoksen hillitsemiseen ja siihen sopeutumiseen, niin täytyy ottaa siellä puolella huomioon. Mutta on toimijoiden kannalta todella hankalaa, jos eri lait ikään kuin ovat päällekkäisiä ja vähän erilaisia ja eri tavoin sitä toimintaa ohjaavia. Eli tässä uudistuksessa niin kuin toive on se, että nämä rajapinnat pysyisivät selkeinä. Kiitos. Olenko ymmärtänyt oikein, että tähän liittyen on olemassa ihan oma jaostonsa tässä lakiuudistusprosessissa? Kyllä joo, eli meillä on sellainen rajapinnat-jaosto, joka sitten selvittää näitä muiden lakien niin kuin yhtymäkohtia. Kiitos. Sitten meillä oli täällä toivottuja puheenvuoroja Saara, Riikka ja Nunu sitten seuraavaksi. Joo, kiitos. Lealta tosi tärkeä puheenvuoro. Mä olisin viitannut vielä tähän hyvään keskusteluun, mitä keskusteltiin näistä niin kuin tietotarpeista ja eri toimialojen rajapinnoista. Ja olisin nostanut esille sen, että kun puhutaan luonnon monimuotoisuuden tilasta, niin se on valitettavaa, että tosi paljon löytyy perinnebiotoopeista ja sitten löytyy lehdoista paljon tämmöisiä uhanalaisia lajeja. Ja sen takia mä kannustaisin tässä pohtimaan just sitä, että sit kun määritellään tätä viherkerrointa ja näitä luontopohjaisia ratkaisuja, niin mietitään sitten sitä, että mikä voi olla kaupunkien merkitys luonnon monimuotoisuuden turvaamisessa ja siinä, että miten vanhat puut voi turvata sitten jotain jäkälälajistoa tai muuta. Että mä näen itse, että tämä tämmöinen niin kuin hoidon ja käytön näkökulma ja se, että miten metsiä hoidetaan kestävästi, niin se on sellainen näkökulma, mikä olisi hyvä kytkeä tuohon keskusteluun. Kiitos Saara. Ja Riikalle taisi olla seuraava puheenvuoro. Joo, tosi samaa mieltä Saaran kanssa noista näkökulmista. Mietin niin kuin myös tiedon, olisin kanssa vienyt sen tiedon jakamisen suuntaan tätä keskustelua, että miten tavallaan pystytään jakamaan se tieto vaikka luonnon monimuotoisuudesta tai muista käytön ja hoidon
monimuotoisista ylläpitävistä tekijöistä eri suunnittelutasojen välillä. Se on varmaan tässä myös aivan olennaista, kun me jalkautetaan tavallaan näitä vaikkapa maakuntakaavoitusta alemmalle kaavatasolle. Kiitos. Nunu. Joo, muistuttaisin siitä, että kansainväliset velvoitteet luonnon monimuotoisuuden huomioimisesta on ne sitten tämä yleissopimus tai muut strategiat ja toimintaohjelmat, niin eihän ne niin kuin erottele, että minkä lain mukaisin toimin näitä asioita pitää huomioida, vaan ne, niin kuin kaikessa toiminnassa on otettava huomioon se, että luonnon monimuotoisuuden heikkeneminen saadaan pysäytettyä, niin kyllä se pitää ajatella niin kuin laajempana asiana kuin että vain luonnonsuojelulaki huolehtii siitä. Kyllä se on niin kuin meidän kaikkien tehtävä kaikessa toimissa, että kyllä tätä asiaa pitää katsoa niin kuin laajempana kokonaisuutena, niin kuin tässä nyt on jo moneen kertaan tullut tänään esille. Kiitos. Ja sitten otetaan vielä tuolta etäosallistujien puolelta joku kommentti, minkä Anna on sieltä poiminut Twitter-virrasta. Yes. Eli Mervi Vallinkoski heittää kysymyksen keskustelijoille, että miten selvitystarpeet mahdollisesti muuttuvat tai painottuvat tulevaisuuden kaavoituksessa, jossa ilmastonmuutoksen näkökulma olisi painavammin esillä? Niin, helppo. Mä voin vastata tähän. Ole hyvä. Me ollaan mietitty sitä, että tähän pykäliin lisättäisiin niin kuin ilmastonmuutosten vaikutusten arviointi, sen kaavojen niin kuin vaikutusten arviointi. Että se on ainakin yksi keino. Sitä ollaan pohdittu. Joo, ja tuohon voisi ehkä lisätä, että sitähän jo harjoitellaan. Että sitä harjoitellaan, joo. Se on totta. Niin vireillä olevissa kaavoissa niin kuin ihan pääsääntöisesti ilmastonvaikutukset arvioidaan omana osionaan. Tarkennatko vielä, että tällä ilmastovaikutusten arvioinnilla, niin koskeeko se kaavan vaikutuksia ilmastonmuutokseen, eli niin sanottuja päästönäkökulmien hillintää, vai onko siinä mukana myös näiden ilmastonmuutoksen vaikutusten ja riskien huomiointi ja niihin varautuminen? No sen verran, mitä olen seurannut, kun näitä on tehty, niin vähän niin kuin on vielä hakua siinä, että mikä se on se laajuus tai mikä se on se syvyys, ja osittain se johtuu siitäkin, että tietysti niin kuin kaavan tarkoitus ja tehtävä ja mittakaava ja ohjaus tavoite niin vaikuttaa siihen, että minkälaisia edellytyksiä on arvioida, että maakuntakaavan päästövaikutuksia on aika vaikea laskea. Mutta tai pikselikaavojen, että semmoista heiluntaa siinä on, ja varmaan tämä on niin kuin tärkeä vaihe nyt menossa, kun sitä harjoitellaan ja pilotoidaan ja saadaan viranomaisten kannanottoja, ja sitä mukaan ne käytännöt pikkuhiljaa etenee, ja nyt jos tulee vielä lainsäädäntö tukemaan tätä, niin sehän on hyvä juttu. Siis nykyäänkin asemakaavan niin kuin edellytyksenä on, että siellä luodaan niin kuin terveellistä, turvallista ja viihtyisää elinympäristöä, ja sen vaikutusten arvioinnin niin kuin tarkoitus on, niin kuin, tai sillä ikään kuin todistetaan, että se, tämä tavoite toteutuu. Että jos ajatellaan riskejä, niin siellä tietenkin on se turvallisuus mukana. Siinä määrin, kun se on niin kuin alueiden käyttö- ja rakentamiskysymys. Kiitos. Nouseeko meillä vielä kysymyksiä vai otetaanko seuraavaksi yhteenveto päivän tunnelmista ja keskusteluista? Antti, ole hyvä. Eli Antti Mäkelä Ilmatieteen laitokselta. Semmoinen kysymys arvoisille panelisteille, että miten te koette tai oma tuntuma ja käsitys on, kun keskustelee vaikka kuntien ja kaupunkien suunnittelijoiden kanssa, ketkä sitten lopulta näitä toimia sinne niin kuin suunnittelee sinne kaavaan, niin missä määrin heillä on tarvittava tieto olemassa, miten ilmastonmuutosta voitaisiin sinne kaavaan ottaa huomioon. Oma tuntuma on, että sitä tietoa on, mutta sitä on ihan niin kuin liikaa, ja sieltä on vaikea poimia niitä seinä työpäivän aikana niitä oleellisia asioita. Jos olette samaa mieltä, niin mikä tähän olisi ratkaisu, että heillä olisi kättä pidempää siihen suunnittelutyöhön? Niin, mä vastaisin tähän, että mulla on sama käsitys, että tietoa on aika hyvin. Se, mikä niinku puuttuu, on vielä se kokemus siitä tiedon soveltamisesta. Ja sitä kautta niinku ehkä semmoinen niinku
niinku parempi ymmärrys siitä, että mikä merkitys sit milläkin tiedolla on ja mitä siitä voi päätellä ja mikä sen tiedon suhde on sitten siihen, että miten sitä kaavaa, jos nyt kaavasta puhutaan, niin miten sitä kaavaa sitten voidaan käytännössä toteuttaa eri tavoin. Ja ehkä tässä niinku ratkaisuna, niin ainakin yksi ratkaisu on se, että nyt tuossa digiaostossa, kun ollaan mietitty tota, niin kuin digitalisaation merkitystä, niin kuin yhteiskunnallista merkitystä noin yleensä, mutta erityisesti nyt sitten niin kuin maankäyttö- ja rakennuslain mukaisissa prosesseissa, niin kyllähän tässä nyt joka tapauksessa ollaan menossa siihen, että sitä valtakunnallista tietoa, jota eri lähteet tuottaa, niin ollaan yhdenmukaistamassa, ja kun se tulee niin kuin nykyistä paljon helpommin kaikkien osapuolten käyttöön, niin kuin tietomallien kautta ja niin edelleen, niin sehän parantaa jo tilannetta huomattavasti. Että ei ainakaan ole niin kuin tiedon puutteesta kysymys. Sitten on niin kuin jäljellä vielä se, että pitäisi osata soveltaa sitä, että niin kuin käyttää sitä tietoa ja niin kuin hyödyntää sitä oikealla tavalla, riippuen siitä, että minkälaisesta tilanteesta on kysymys. Se on se vaikeampi asia, ja sehän tarkoittaa ihan sellaisia asioita, että niin kuin lähtien siitä, että miten ihmisiä koulutetaan tälle alalle, ja millä tavalla ne toimii sitten niin kuin yhteistyössä toistensa kanssa, niin nämä on tämmöisiä niin kuin isoja fundamentaalisia juttuja, jotka sitten pikkuhiljaa etenee. Eli tämmöisiä niin kuin enemmän konkreettisia käytännön esimerkkejä, mitä voi ottaa suoraan käytäntöön? No se aina joo, kyllä. Kiitos. Tämä liittyy osaltaan myös siihen, että mitä tämä kansallisen sopeutumissuunnitelman väliarviointi peräänkuulutti näissä konkreettisissa työvälineissä ja työkaluissa sitten, mitä siellä käytännön toiminnan tasolla pystytään sitten paremmin huomioimaan, jotta ilmastonmuutos ja sen vaikutukset voidaan ottaa huomioon. Riikka, ole hyvä. No, uskon kanssa, että sellainen elinikäinen oppiminen, yhdessä tekeminen, niin kuin eri suunnittelutasojen välinen vuoropuhelu ja sitten suunnittelujen keskinäinen yhdessä uusien toimintatapojen oppiminen on tässä aika keskeistä. Mutta sitten yksi, mitä me ollaan meidän tutkimuksessa havaittu, että suunnittelijat tekee todella hienoa työtä ja sitoutuneesti ja niin kuin sitoutuneesti vielä niin kuin lakiin. Ja tavallaan puhuttiin tuossa vähän ehkä aikaisemmin siitä lain antamasta selkänojasta tai perälaudasta, mikä on se minimitaso, mikä pitää tehdä. Niin sehän on myös, liittyy tähän kysymykseen, että kun laki velvoittaa tekemään tietyn tason, niin se myös tehdään. Että se on myös tämmöinen niin kuin ohjauskeino tavallaan varmistaa, että saa tehdä hyvää kunnianhimoista ilmastonmuutos, monimuotoisuus turvaavaa niin kaavaa eri tasoilla. Kiitos, Pasi. Ja tähän lisäisin vielä sen, että mun mielestä tässä on tapahtunut semmoinen niin kuin asenne ja ehkä niin kuin osittain vähän sukupolvimuutoskin, että ylipäätään niin kuin ympäristökysymyksiin, mutta erityisesti ilmastonmuutokseen, niin suhtaudutaan musta niin kuin ammattipiireissä niin kuin erittäin fiksusti ja kunnianhimoisesti ja intohimoisesti, ja halutaan viedä asioita ihan oikeasti eteenpäin. Tämä on ihan semmoinen niin kuin missioasia niin kuin suurelle osalle ammattikuntaa mun mielestä. Ehkä se suurempi ongelma on se, että meillä on vielä niin kuin päättäjissä aika paljon sitä sukupolvea, jolle tämä on ehkä vierasta tämä ajattelu, ja toisaalta niin kuin ehkä on semmoisia poliittisia suuntauksiakin, jotka ei välttämättä tätä asiaa kauheasti arvosta. Ja tämä on ehkä se isompi ongelma, että kyllä mä uskon, että sitä valmistelua tehdään ihan hyvällä ajatuksella ja otteella, mutta se päätöksenteko onkin sitten vaikeampaa. Nunu vielä. No, mä voisin vielä jatkaa, että tosiaan just se, että uskallettaisiin tehdä vähän radikaalempiakin ratkaisuja ja päätöksiä, niin se on ehkä se, mikä tästä nyt puuttuu, se askel. Muuten komppaan kyllä edellisiä näissä, että tietoa ja haluakin varmasti on. Kiitoksia. Nyt kuulostaa siltä, että meillä on ehkä balanssissa enemmän mahdollisuuksia kuin uhkia, mikä on hyvä asia. Mä haluan tässä kohtaa antaa Antti Irjalalle puheenvuoron ympäristöministeriöstä, joka vähän vetää yhteen näitä päivän keskusteluja.